Hyvä. Eli moi kaikki, hei. Nopeasti ihan vaan oma tausta. Mä tuun tuotantopuolelta itse. Mä oon tehnyt siis TV-tuottajana ja ohjaajana ja käsikirjoittajana jo varmaan 15 vuotta eri tuotantofirmoille. Ja itse olen löytänyt tieni lohkoketjujen pariin hyvin sattumanvaraisesti. Mä tapasin mun yhtiökumppanin Tracy Mitchellin, joka tosiaan on rakentanut tätä meidän teknologiaa. Ja hän on rakentanut myös sitten tosi isoja TV-kanavia tai teknologisia alustoja näille TV-kanaville, siis BBCstä, ITV:hen, Disneyin, Sonyin, Al Jazeeraan ympäri maailmaa. Ja hän sitten on rakentanut tämän Sion Median tai Sion alustan, mitä me nyt ollaan rakentamassa, ja sitten mä sitä kautta hyppäsin siihen sitten mukaan, ja tämä on sille mullekin uuden tyyppistä, toki teknologia itsessäänkin on uutta, mutta siinä mielessä on ollut upea päästä oppimaan vähän uuden tyyppisiä asioita. Ja mä puhun vähän sen nyt heti alkuun, ne jotka nyt on ollut mukana aikaisemmin näissä webinaareissa, voi olla, että Web3 ja lohkoketju on jo aika tuttua, mutta mä pikkasen tuossa alussa selitän, että mistä on kysymys ja miten niin kuin erityisesti AV-alan julkaisutoiminnassa niin kuin lohkoketjut näkyy. En ehkä niin paljon tuosta itse niin kuin teknologiasta, vaan enemmänkin sit siitä, että miten se rakenteellisesti menee. Ihan pikkasen käydään tosiaan läpi sitä lohkoketjua ja sitten katsotaan vähän julkaisuutta ja omistajuutta ja mitä se tarkoittaa sitten myös tulonjaolla. Ihan ekana ehkä nyt tämä, mihin me törmätään tosi usein, on siis, että mitä tämä lohkoketju ihan ekana tuo mieleen, mitä se myös mulle toi aikaisemmin mieleen, on kryptot, NFT-hulluus tuossa noin pari vuotta sitten. Ihan vaan semmoinen spekulatiivinen, epävarma, kummallinen hype, josta tavallaan ei oikein ymmärrä mitään. Ehkä osin semmoinen fiilis, että olisi pitänyt hypätä mukaan joskus bitcoineihin ja muuta. Ja se on ehkä vähän harmillista, että lohkoketjuteknologia itsessään on mennyt sellaiseen, on saanut huonon maineen, sanotaanko näin. Että se tuli niin kuin suurelle yleisölle tietoisuuteen sitten vähän, no mä en sano kyseenalaisella tavalla, mutta kuitenkin silleen, että ehkä itse niin kuin teknologia jäi siinä pikkasen sitten varjoon. Ja se sijoitushype ja kaikki se, niin se ehkä söi sitten sitä itse teknologian hyötyjä. Toinen asia, mikä siinä on ollut, että se on aika monimutkainen, minkä itsekin allekirjoitan tälleen, että tulee luovalta alalta, enkä ole mitenkään kauhean tekninen ihminen, niin sitten yritä selittää lohkoketju, niin vieläkin taistelen sen kanssa, että miten sen selittää sille, että sen ymmärtää ja millä tavalla sitä nyt sitten kuvailee ihmisille, jota ei kiinnosta tai joille se on niin kuin muutenkin vieras asia. Mutta mä oon jotenkin itse löytänyt sen sitä kautta, että noi kaikki kryptot ja NFTt ja kaikki, mitkä siihen liittyy, niin ne on vaan niin kuin tiettyjä osa-elementtejä siitä niin kuin lohkoketjusta. Et jos miettii sitä niin päin, että se on se teknologia, jonka päällä tapahtuu asioita. Eli jos mietitään nyt esimerkiksi vaikka internettiä, että silloin kun internet aikoinaan rupesi tulemaan suuremman yleisön tietoisuuteen, niin kyllähän siitä oli, ei tästä ole kauaakaan, kun itsekin tässä näin uutispätkän internetin alkuajoilta, jossa spekuloitiin sitä, että kuinka kummallinen ja ei varmasti tule ison yleisön käyttöön ja tässä on tällaisia ongelmia ja se oli aika lailla siellä niin kuin insinööritasolla. Ja tietyllä tavalla lohkoketjuteknologiakin on ollut, että se on monimutkainen uusi, jolloin se, että se kypsyy siihen pisteeseen, että sitä oikeasti voi ruveta hyödyntämään niin kuin tämmöisissä oikean elämän käytössä, niin se on vienyt aikaa. Mutta ehkä paras ajattelumalli, mikä mulla on ollut se, että se on niin kuin teknologia, jonka päälle sitten tämmöinen ikään kuin uuden tyyppinen internet niin kuin rakentuu. Siitä vähän sen verran vielä, että mä oon aina itse niin kuin huvittanut se vertaus just siinä, että edelleen me käytetään WhatsAppia ja kaikkia mahdollisia meidän internetissä olevia, niin se on protokollan päällä. Ja minä esimerkiksi en olisi voinut aikaisemmin sanoa, että mikä on TCP kautta IP. Sekin on protokolla, mutta mä käytän sitä joka päivä. Ja sitten tämä Web3, niin se toimii myös protokollan päällä. Eli tietyllä tavalla se on vaan uuden tyyppinen internet. Ja se ehkä vie sitä suurinta pelkoa siitä pois ja semmoista kummallista mystisyyttä. Ja se, mikä siinä myös niin kuin ehkä on tärkeää, että se on vähän niin kuin kirjanpitomekanismi. Et siinä, missä nykyään
tieto on aika looseissa ja aika tämmöisissä niin kuin tietyissä könteissä jossain säilössä, niin se, minkä sitten taas lohkoketju mahdollistaa, on se niin kuin uudenlainen tapa pitää kirjaa. Ja musta hyvä esimerkki on ollut niin kuin tämä Web 2, tätä käytetään aika usein pankkitekstissä, että nyt nykyisin Web 2-maailmassa tuossa tuo yksi suljettu taho pitää kirjaa, niin sen voi ajatella esimerkiksi, että se on vain pankki. Me luotetaan siihen, että pankki pitää kirjaa siitä, että missä meidän rahat on paljon. Sitä me luotetaan, että se yksi taho tekee sen. Ja se perustuu luottamukseen, mikä on hirveän hyvä asia. Ja Web3kin perustuu luottamukseen, mutta se hajauttaa sitä. Eli se tarkoittaa sitä, että joka ikisellä, joka siinä on mukana siinä lohkoketjussa, niin heillä on se sama tilikirja, jolloin siinä tietyllä tavalla, jos mä muutan, että mun tilillä onkin vaikka 300 euroa, niin kaikilla muilla tilikirjoissa on, että mulla edelleen on vain 100, jolloin se tietyllä tavalla se vaikeutuu huomattavasti muuttaa sitä tietoa. Ja tämä mahdollistaa sen, että esimerkiksi taas niin kuin, omistajuus tai AV-alalla varsinkin, mikä on hirveän tärkeää, niin se IP, niin se tuo ihan uuden tyyppisiä juttuja siihen. Sitten minulla oli täällä tästä, että mennään aika nopeasti tähän just, että mitä se mahdollistaa julkaisutoiminnassa ja varsinkin nyt just AV-puolella. Eli Web3 ja lohkoketju mahdollistaa paljon kaikkea, mutta mitä se niin kuin tekee, ja varsinkin nykymaailmassa, missä se alkaa olla tarvittavampaa, on se niin kuin omistajuus. Se, että kuka omistaa sen median. Ja tämä media periaatteessa voi olla siis mikä vaan. Se voi olla video, se voi olla kirja, se voi olla musiikkikappale, se voi olla jopa taideteos. Ja NFT ehkä perustuu enemmän sit sinne taidemaailmaan, mutta se pystytään kirjaamaan paljon paremmin sinne ikään kuin internettiin, jolloin sitä jälkikäteen ei voi sit muuttaa, mutta sitten myös se pystyy jäljittämään. Tämä mahdollistaa royalty-jaot automaattisesti, mistä mä puhun pikkasen tuossa vielä myöhemmin. Eli siinä, missä nykyään esimerkiksi elokuva myydään aika paljon niin kuin ennakoilla, erinäköiset lisenssit ja oikeudenhallinnat ja muut, niin ne perustuu ennakoihin ja kaikki tapahtuu ikään kuin etukäteen tai sitten striimauksesta jälkikäteen. Mutta tämä Web3-teknologia mahdollistaa sen, että ne on automaattisia ja saman tien tapahtuvia, mikä on huomattavasti niin kuin, mahdollistaa laajempia ansaintamalleja tekijöille. Data on semmoinen, mistä nykyään puhutaan paljon, ja se on samaan aikaan myös rahaa. Eli isommat alustat omistaa ihan järjettömän määrän dataa, ja ongelma onkin nykyään se, että ne isommat alustat omistaa sen, mutta Web3 mahdollistaa sitten taas sen, että kun ne on siellä yhteisessä kirjanpidossa ja siellä tietokoneessa, niin sitä ei tarvitse lukita minnekään, vaan sitä pystyy sitten omistamaan itse. No tuo paperisota on tosi tärkeä tällä hetkellä. Elokuvien ja muiden tämmöisten mediatuotteiden oikeudet niin edelleen toimii PDF-inä, mailitse tai erinäköisinä dokumentteina erillään toisistaan, niin lohkoketju mahdollistaa nykyään, tai itse asiassa Web3-teknologia, parempi varmaan käyttää sitä, mahdollistaa sen, että se on yhdessä paikassa ja kulkee siinä sen mukana. Ja myös sen, että se julkaisu voi olla ilman välikäsiä, että se mahdollistaa, että se verkko itsessään toimii jakelijana. Ja mä menen vähän nyt syvemmälle ehkä tähän, koska nämäkin saattaa vielä olla vähän abstraktimpia, niin mitä se sitten niin kuin käytännössä tarkoittaa. Ja täällä se. Noin. Eli isoin ajatusmallin muutos, mitä nyt niin kuin tässä AV-puolella ja mitä mekin niin kuin Scienceissa tehdään ja huomattu, että on tärkeintä, on tietyllä tavalla se, että nykyään me kulutetaan mediaa alustojen kautta. Me mennään Netflixiin, me mennään Disney Plussaan, me katsotaan YouTubesta, me mennään erityyppisille alustoille kuluttamaan mediaa, mikä on siis ihan hyvä asia. Mutta se, mihin nykyään aletaan menee enemmän ja enemmän, on se, että se alusta ei olekaan enää niin relevantti, koska tekijöillä, on se sitten sisällöntuottaja tai elokuvaohjaaja, niillä on se oma yleisö jo. Niillä on niin paljon muita kanavia, joita kautta he tavoittaa niin kuin omat yleisöt ja omat fanit, että alkaa tulla semmoinen tarve, että miksi mä haluaisin käyttää Netflixiä, jos sinne ylipäätään sattuu pääsemään, mikä on myös hyvin, hyvin pieni määrä. Mutta se, että miksi mä haluaisin käyttää sitä, kun mulla on jo sama yleisö. Ja teknologia mahdollistaa sen, että mä voin itse jakaa tämän tuotteen yleisölle.
Niin se on hirveän tärkeä muutos. Eli toisin sanoen se tekijä ei ole enää se alustan käyttäjä, että minä julkaisen tämän alustan kautta, vaan siitä tekijästä itsestään muuttuu se alusta. Tämä ei tietenkään sitten poista sitä, mikä on minusta aika hirveän hyvä esimerkki, että edelleen esimerkiksi elokuvataiteessa ei elokuvaohjaajat välttämättä halua jaella omia elokuvia ja toimia. Ne haluaa tehdä sen taiteen, mikä on ihan täysin fine. Ja siinä mun mielestä on tärkeää muistaa se, että tämähän ei poista niitä ikään kuin perinteisiä tekijöitä myös siellä. Mutta tärkeää ehkä nyt on just se, että se omistajuus ei ole enää irrallisena dokumenttina jossain, vaan että kun lähetetään vaikka elokuvatiedosto jonnekin tai sä luovutat median, mikä on tehnyt tuotoksen jonnekin, niin ne oikeudet ja kaikki muut, niin nehän ei kulje siinä mukana. Joku vaikka chileläinen TV-yhtiö voi näyttää mun elokuvan, me ollaan sovittu, että se näytetään kerran ja siitä on maksettu mulle kerran, mutta mä en voi millään tavalla seurata, toteutuuko se vai ei. Se on PDF tai pahimmillaan paperi jossain. Mutta nykyään se pystyy olemaan suoraan siinä mediassa. Meillä on porotaan täällä nykyään, niin pahoittelen, jos kuuluu sinne. Mutta sitten myös tulovirrat on tosi tärkeää, että nehän on aika lailla, että jos purkaa vaikka elokuvien sopimuksia ja miten niitä rahallistaan, siinä menee todella iso osa menee välikäsille. Eli Netflixille saaminen ei ole vaan niin, että ne poimii indie-tekijältä jonkun, vaan siellä välissä on jakelijoita, siellä välissä on kaiken maailman toimijoita, jonne ne rahat menee. Ja ne harvoin tulee saman tien tekijälle, vaan sieltä sitten tuloutuu pitkän ajan päästä. Niitä on aika vaikea myös seurata. Ja kuten mä tuossa mainitsin, tuo yleisö muuttuu tuossa ihan erityyppiseksi aktiiviseksi toimijaksi, jopa myös jakelijaksi, mutta myös rahoittajaksi. Eli kun vaikka on ohjaajan faneja, niin yleisö pystyy tätä teknologiaa käyttäen rahoittamaan niiden seuraavaa elokuvaa, mutta myös saamaan sieltä jotain. Eli he ei osta NFTtä seuraavasta elokuvasta, he voi suoraan rahoittaa, mutta sitten kun niitä royalty-jakoja pystyy tekemään teknologian avulla tarkemmin ja niin kuin mikromaksuinakin jopa, niin he myös siitä saa, että se insentiivi muuttuu toisenlaiseksi. Ja sitten toinen, mikä on tosi iso asia, mikä liittyy tähän niin kuin muutokseen, että tekijä on alusta, niin sen markkinointi ja jakelu muuttuu tosi paljon. Eli kun sen voi sen royaltin ja niin sanotusti niin kuin cap tablein laittaa siihen suoraan siihen mediaan sisään, eli vaikka siihen elokuvaan, niin se tarkoittaa sitä, että sinnehän voi toki laittaa niin kuin tai pienellä prosentilla jakelijan, mikäli joku taiteilija haluaa käyttää jakelijaa, se on ihan fine. Mutta siinä voi esimerkiksi olla niin, että jakelijana toimiikin joku sisällöntuottaja, joku influencer. Siinä voi olla Helsingin Sanomat yhteistyökumppanina, jolloin se jakelu tapahtuu hyvin eri tavalla, kun se on rakennettu sisään se rojalti sinne jakolinkkiin suoraan. Ja se provisio tulee heti, eikä niin, että se on könttäsumma ja sillä tehdään tietty määrä, vaan se on myös sit sille, kuka ikinä sitä jakeleekaan, niin insentiivi tehdä sitä enemmän. Ja monia semmoisia liiketoimintamalleja vielä ei edes ole mietitty, mitä tämä voi mahdollistaa. Et mekin jatkuvasti pohditaan sitä, että miten me keksitään ihan uudelleen se systeemi. Ja se on tosi tärkeää pohtia, että meilläkään ei ole kaikkia vastauksia heti, mutta tärkeää miettiä, että mikä se voi olla se niin kuin rakenne siinä. Että miten jos se markkinointi ei olekaan enää vaan näkyvyyttä, vaan se oikeasti on osa sitä tulojakorakennetta, niin siinä on paljon mielenkiintoisia semmoisia kuvioita, mitä voi tehdä. Pikkasen palaan ehkä tuohon just tähän mediainfraan ja siihen, että minkälaista se just nyt on siinä, että nämä mallit ei toteudu, on esimerkiksi just tämä, että kun tekijä tekee elokuvan. Mä käytän nyt esimerkkinä elokuvaa, se voi olla ihan mikä tahansa muukin, mutta tässä tapauksessa esimerkiksi indie-elokuva, jotka nousee tällä hetkellä tosi paljon, niin ensinnäkin siitä tehdään monia eri kopioita. Se, että se saadaan ylipäätään katsojen käsiin, vaatii markkinoijia, jakelijoita, teknologiaa tehdä niitä kopioita, erinäköisiä tiedostoja, eri versioita, jotta ne menee eri paikkoihin. Jokainen näistä maksaa tosi paljon. Ja sitten siinäkin vaiheessa, kun joku alusta siitä kiinnostuu, mikä nyt kun Netflix hankkii muita studioita ja muita, niin se kapenee jatkuvasti, niin siinäkin tapauksessa hän antaa sen oman elokuvansa heille, jolloin se tietyllä tavalla se kaikki data, kaikki mitä se suorittaa, missä se suorittaa, kuka sitä katsoo, kuinka paljon siitä tulee rahaa ja mihin, niin se on piilossa, se ei ole suoraan sillä tekijällä, jolloin se touchi siihen yleisöön ei ole
myöskään sillä tekijällä. Ja se on hirveän tärkeää tietää, kelle tekee, ketkä sitä katsoo, mutta myös se yleisösuhde muuttuu tosi paljon tärkeämmäksi. Eli siellä on tosi paljon pirstaloitunutta järjestelmää, ja sitten just tämä omistajuus siinä, että tekijä ei omista sitä omaa dataa eikä yleisöä, vaan se on hyvin täysin alusta riippuvainen. Ja pahimmassa tapauksessa, jos miettii semmoista, että joku sisällöntuottaja on tuottanut paljon sisältöä, vaikka sitten Tubeen tai Vimeoon. Vimeo itse asiassa on hirveän hyvä, voi luoja, onpa ihana, kun alkoi poraamaan just nyt. Vimeo on hyvä esimerkki siitä, että se on ollut tosi pitkälle indie-tekijöiden suosiossa, ja se on ollut hirveän hyvä metodi indie-tekijöille tulla löydetyksi, ja siellä on paljon niin kuin isojakin tekijöitä tullut sitä kautta. Nyt kun Vimeo on myyty, tässä ei tästä ole kauhean kauaakaan, se on myyty, ja oliko viime vai toissa viikolla he irtisano kaikki, niin nämä tekijät on alkanut pelätä sitä, että mitä heidän sisällölle tapahtuu. Eli siinä voi käydä niin, että yhtäkkiä alusta ei vaan algoritmi toteaa, joku muu bugi tulee ja se toteaa, niin sieltä häviää kaikki sen tekijän jo tehdyt teokset, jolloin siinä on tosi iso riippuvaisuus siitä, että onko tämä toiminnassa, mitä tämä päättää tämä alusta tai algoritmi, että tuleeko se näkyviin. Mutta sitten tosiaan myös ne tulot, jotka sitten syntyy tosi hitaasti ja epäselvästi. Sitten mä pikaisesti kerron vähän siitä, että mitä Scion Media tekee, eli mitä me ollaan niin kun tehty nyt pienimmässä muodossaan, on, me ollaan pystytty liittämään IP, eli se tekijänoikeus suoraan siihen videoon. Eli se teknologia, mitä me käytetään, on lohkoketjuteknologiaa. Me ollaan rakennettu useamman protokollan päälle tämmöinen applikaatio. Eli se striimaus tapahtuu lohkoketjusta. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen uuden tyyppinen juttu, koska aikaisemminhan se on tapahtunut jostain pilvestä, että on se sitten AWS tai CDN, mitkä jakelee niitä ympäri maailmaa, mutta tämä striimaa suoraan lohkoketjusta, mikä tarkoittaa siis sitä, että on yksi kopio, ja se yksi kopio striimautuu ympäri maailmaa, ja se on adaptiivinen, eli se toimii ihan missä vaan läppärillä, se tietää, missä sä sitä katot. Mutta se pointti siinä on tosi tärkeä, on se, että se video itsessään sisältää sen IP. Eli mihin ikinä se video matkaakaan, niin siellä on se smart contract-älysopimus mukana, joka kertoo sen, että mitkä sen ehdot on, ketkä siellä royalty-jaossa on mukana, miten ne jakautuu. Eli joka kerta, kun siitä maksetaan, niin ne jakautuu saman tien. Ja hirveän tärkeää siinä on se, että se lohkoketjuteknologia on tässä tapauksessa tehty tosi helpoksi. Eli se ohjelmoitavuus ja kaikki tämä on niin tuttua, että jos ei tiedä lohkoketjuteknologiasta eikä halua tietää, ei ole pakko. Eli se tekijä pystyy tekemään kaikki nämä asiat, luomaan kaikki tuohon niin kuin playeriin liittyvät asiat itse. Ei tarvitse miettiä sitä sen kummemmin. Se on yksinkertaisena tosi helppo. Se ladataan sinne Scioniin, mikä tarkoittaa Scioni tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että se on lohkoketjuprotokolla, jota niin kuin me ei omisteta, se on yksityinen, täysin turvallinen, eli mekään ei omisteta sitä, vaan se edelleen se kirjautuu sille tekijälle. Siihen määritetään kaikki, mitä halutaan. Me ihan hyvin tämmöiset niin kuin ammattilaismaiset metadata, että meillä on Movie Labsilta ja tämmöiset skeemat, mitä me voidaan käyttää, jotka on niin kuin universaalit. Metadata-dokumentaatiot, hintaehdot, jopa niin, että siellä on käsikirjoittajan assistentti pienellä prosentilla ja se kaikki määritellään siinä, jonka jälkeen julkaistaan se linkki ja se linkki sisältää sen videon ja kaiken tämän. Ja sen voi laittaa minne vaan. Minne ikinä mikä normaali linkki menisi, niin sen voi laittaa sinne, jolloin se jakelu voi olla siis mikä ikinä se oma alusta on. Nettisivu, uutiskirje, some, missä ikinä se on. Ja periaatteessa hyvin voi olla rakentaa vaikka oman Netflixin, jos haluaa. Että se yksi linkki tekee sen, että se poistaa ne kopiot sieltä. Että se on tosi tärkeää siellä. Inhottavaa tavallaan puhua silleen, nyt kun puhutaan taiteesta AV-puolella, varsinkin aika usein elokuvista ja taiteesta, niin se vähän on, että raha on semmoinen, mistä ei haluta puhua, mutta siis käytännössä tässä on se, että tekijä ansaitsee suoraan ja enemmän. Ja se, mitä se tarkoittaa, on se, että nykyään Netflixit, YouTubeit, Vimeot, kaikki muut, ne on tosi raskaita rakenteeltaan. Se teknologia siellä pohjalla on raskas, mutta se ei myöskään mahdollista tekijälle sitä omistajuutta, jolloin sieltä, kun käyttää näitä uusia
protokollia ja näitä uusia teknologioita, Web3 se kutistaa sitä tech-stackia sen verran, että se tulee joka tapauksessa halvemmaksi. Tämä ei ole pelkästään yksittäisille tekijöille, ei pelkästään indie-leffan tekijöille tai sisällöntuottajille, vaan tästä hyötyy myös isommat studiot ja tuotantoyhtiöt. Siitä kertoo ehkä paljon se, että tähän teknologiaan, mitä mekin käytetään striimaukseen, niin MGM, Disney ja Sony on laittanut niin koko katalogin, mutta tuo teknologia on pikkasen vielä niin kuin vaikea rakentaa ja tehdä silleen, että siitä saisi niin kuin, siihen saa päälle appin, se vaatii tosi paljon tekemistä. Meillä on mennyt 7 vuotta siihen, niin se on tulossa, mutta se vaatii paljon osaamista, mutta se katalogien ja isompien määrien vanhojen hyllyllä olevien tuotantojen ja elokuvien monetisointi helpottuu huomattavasti. Mutta myös sitten ihan pelkästään jakelijat ja kustantajat, jotka tarvitsevat selkeämpää ja yksinkertaisempaa systeemiä ja järjestelmää, missä hallinnoida oikeuksia ja lisensoida. Ja meidän haave ja meidän niin kuin suunnitelma on se, että se kaikki tapahtuu siinä yhdessä järjestelmässä, eli siitä yhdestä pienestä indie-elokuvan tekijästä, joka haluaa julkaista sen omansa siihen isoon studioon, joka etsii sisältöä. Ne kaikki toimii samassa kerroksessa. Se kaikki raha liikkuu samassa kerroksessa yhdessä järjestelmässä, koska Web3 sen mahdollistaa, jolloin siellä ei niin kuin tapahdu semmoista, että siirretään tuolta tonne ja tonne ja tonne, vaan ne kaikki on siellä katsottavissa. Eli periaatteessa Netflix voi kirjautua tai heidän scoutit voi kirjautua tähän järjestelmään sitten kun se on valmis ja katsoa, että no tuo elokuva suorittaa Chilessä tosi hyvin, me halutaan se meille lisensoi ja se tapahtuu klikkauksella. Ei niin, että soitetaan tuotantofirmalle tai jakelijalle tai markkinoijalle, vaan se kaikki tapahtuu tämän protokollan sisässä ihan klikkauksilla vaan. Mä tiedän, että tässä on tullut tosi paljon tietoa, mutta mä näytän tämmöisen, tämä QR-koodi, jos teillä on puhelimet siinä, niin tämä varmaan tulee teille kyllä tämä prese muutenkin, niin tästä voi tsekata meidän playerin ja katsoa, miten se toimii. Ja ehkä huomion arvosta siinä on niin kuin se, että en tiedä, kuinka moni teistä vielä on kokenut lohkoketjusta striimaamista, mutta tuo on hyvä esimerkki siitä, että toi tapahtuu lohkoketjusta eikä siis tosiaan mistään pilvipalvelusta, vaan se on ihan uuden tyyppistä teknologiaa. Varmasti ei paljon mainitsematta, mutta kysymyksiä, ajatuksia, niin mielellään otan vastaan, jos teillä on.